Me treenataan vähän tuota selkään nousua tässä. Sitten mä laitan vähän tommosia agility-esteitä. Ensin ajattelin täällä liinalla just juoksuttaa. Sitten liinan kanssa niitä agility-esteitä. Sitten treenata selkään nousua. Ja jos se menee hyvin, niin sit mä myös ratsastan tosta tuota siltaa ja kumimattoa ja noitten renkaitten yli. Eli ei mitään vaikeeta, mutta selkään nousu olisi tänään se pääjuttu. Et jos, toisaalta jos tulee tosi hyvät selkään nousut, niin sit mä lopetan siihen enkä sitten ratsasta yhtään enempää. Agility-esteet näyttää menevän ihan hyvin liinassa, niin nyt sitten kokeilen tuossa siitä selkään nousuja ja sitten jos ne menee tosi hyvin, niin sitten vielä ratsastetaan näitä. Katsotaan. Hyvä, taitava. Oletpa super. Selkäännousuharjoitukset meni miten meni. Et siinä kun Muuli on vähän keksinyt, että hän peruuttaa eikä taivu, se on vähän ärsyttävää, niin sitten mä vaan nousin selkään, mutta tosi nopeasti se asettui. Pari pyörähdystä siinä tuli ja sitten pystyin jo ratsastaa eteen ja pikkasen ratsastettiin noita esteitä tossa. Ja sitten kun ne meni super hyvin, niin sitten mä tulin alas ja nyt vielä sitten treenaan vähän selkään nousuja lisää ja jos tuntuu, että menee hyvin, niin vielä ratsastan nuo esteet silleen, että se tulee myös tähän videolle. Tuolta selästä käsin en pysty tuota kameraa kääntämään, niin se joko kuvaa tuota selkään nousua tai sitten näitä esteitä. Mä en näiden esteiden keskellä halunnut nousta selkään, niin käänsin sen kameran siksi pois. Muuli vähän kyttäilee tonne, just tonne pellon toiselle puolelle, siellä on taloja, niin mä en tiedä, siellä tapahtuu jotain, niin korvat on kyllä koko ajan sinne päin, eikä minuun päin. On. Siellä on jotain koiria. Koiria kuuluu haukkuvan. Niin.
Tästä muuten muulit ja aasit tykkää tosi paljon, kun rapsuttaa täältä korvan sisältä. Sinne jää kaikkea korvatöhnää, kun on näin isot korvat. Sitten hanska tai käsi tulee ihan mustaksi. Kannattaa kokeilla, jos joskus näette aaseja, niin eka tästä silleen vähän sen kutittelee, ja sitten jos se painaa pään vasten kättä, niin sit voi ihan kunnolla tuolta kaivella. Tietenkään se pitää niinku sormi näin koukussa, ettei tuu sitten tökkinäks mihinkä arkoihin korvaelimiin siellä. Tänne niinku lapsen nyrkki mahtuu kokonaan ja munkin nyrkki melkein kokonaan. Niin. Onko ihanaa? On. Sellainen ratsastus. En tiedä mistä aloittaisin. Ensinnäkin kun tein tuossa tätä selkäännousutreeniä vähän tuossa niin myöhemmin, niin mulla otti jostain kipinä, että mulla oli toinen jalka jalustimessa ja toista oli nostamassa selän yli, niin se lähti. No siitä sitten putosin hyvin, hyvin nopeasti. No, tästä irtosi lippa, mutta niin näistä irtoaa aina. Ja turvaliivi oli onneksi päässä päällä tai tuo selkäpanssari, niin ei käynyt sillä mitään sitten selälle. Selkä mä aina itselläni varon, että se on. Tuntuu, että kun putoo selälleen, niin se on tosi pitkä kipeä, niin en halua kipeyttää itseäni pitkäksi aikaa. No ei siinä. Muuli pysähtyi, kun tsiikas mammaa ja otin sen kiinni ja treenattiin. Ja sain tosi hyvin selkään nousuja niin, että se malttoi seistä. Mä pystyin antaa namiin, niin sitten mä tulin alas selästä. Se seisoi paikallaan, menin uudestaan selkään, se seisoi koko ajan paikallaan. Tein pari kertaa noita ja sitten vielä ratsastin lopuksi näitä agilityöstitä sitten. Ja sitten jossain siinä välissä, kun ratsastin näitä, niin mulla on tässä vieressä vähän semmoinen märempi kohta, mitä en tajunnut, että se on märkä ja semmoinen vähän upottava. Okei, sateella siihen kärääntyy vettä, mutta nyt se on ihan niinku kuiva ja siinä on pitkää heinää, niin sitä ei oikein huomannut. No muuli tiesi, että siinä on märkä kohta. Se kiersi aina tätä vesikuutiota, missä mulla tää kamerakin on. Mä vähän pakotin sen menee tosta, että hei, mentäisikö tästä. Muuli otti heti hernänä, että ei, en vitussa mene tästä. Se pisti kaasun päälle ihan siis tällä alueella, mikä tässä takana näkyy. Sitten tuolla on, tuossa on kasanoita. Renkaita ja toi matto. Siinä oli kolme rengasta pinossa, kun mä ratsastin tässä. Niin muuli sit päätti, että hän menee tosta yli. Tosta noin. Siitä niinku korkeammasta kohdasta. Se tuli videollekin, pikkasen näkyy. Laitan sen tähän. Siitä yli, laukkas tuonne niinku
ehkä niinku, mitä mä sanoisin, alle puolet, yksi neljäsosan tätä aluetta, ja sit sain sen kiinni. Eli roikuin siis kaksin käsin sisäohjassa ja oikeassa ohjassa. Ja tuota, odotin vaan, että se rauhoittui. Et se meni ihan niinku siistiä laukkaa, ettei ollut köyrypukkilaukkaa. Pysyin kyllä niinku selässä näin, mutta kyllähän se aina jännittää tietenkin, kun elukka lähtee alta. No, sain sen tuolla pysähtymään ja sitten ihan normaalisti taas kaikki jatkuu ja mentiin näitä esteitä. Ja vähän mulle juttelin, että mitä helvettiä, niinku, että niinku, miksi? Miksi se tekee näin? No, selvästi meni herne enää tuosta lätäkköjutusta, että vaatii vielä paljon treeniä, että suostus menee siitä. Ja se on niinku tosi salavan nopea, kun se ottaa sen herneen enää. Et se ei niinku kauheasti varo. Niinku, hevonen alkaisi ehkä empi ja peruuttelee siinä ja tsiikailee, niin mulla on vaan, että nyt pitää poistua tästä tilanteesta, että ei, nyt ei pyke mene. Et parempi on maasta käsin ensin ja sitten kokeilla selästä käsin ja ihan kaikessa rauhassa. Mutta tosiaan toi märkäkohta, niin mä en edes tajunnut, että se on sen mielestä niin pelottava. Siinä ei edes litise, kun siinä kävelee, mutta se on vähän semmoinen monttu. Siinä on ollut vettä, niin muuli taitaa tietää sen. Että semmoinen. Mutta näistä kaikista selvittiin ja paikat on ehjät ja muuli on ehjä ja kamat on ehjät. Ja muuli on tosi rauhallisella mielentilalla tänään tehnyt hommia. Että mitä rankkahan me ei tehty, me ei ravia yhtään. Halusin vaan, että se menee sinne, mihin mä haluan ja kuuntelee mua. On niin kuin, mä halusin pitää se rauhallisena tänään niin kuin koko ajan. Et nyt siellä on ollut aika pitkä breikki. Ratsastuksesta siis niin kuin useampi päivä. Että on ollut vaan juoksutuksella. Itse asiassa koko viikon on ollut vaan juoksutuksella tässä terpyllä. Että sille on ratsastettu. Paitsi nyt sitten mä tänään on lauantai. Hyvä tietää, että selkään nousut onnistui hyvin ja niitä jatketaan aina jatkossakin. Siihen vaan pitää aina varata aikaa, että jos on kaverin kanssa lähes maastoon, niin pitää aikaisemmin tulla, että pystyy niinku kunnolla treenaamaan, että useit kertoi selkää ja maahan ja antaa herkuja ja tekee vähän jotain maastakäsittelyä ja sitten taas menee selkään. Että saa niinku semmoisen rauhallisen alun siihen ratsastukseen. Et se on mun mielestä tärkeää, että silloin se ratsastuskin onnistuu parhaiten, kun siinä ei heti alussa nouse ne kierrokset. Että tuolla selvästi se selkään nousu on ongelma ja oli jo ongelma siis ollut aina ja mullehan on sanottu, että Espanjassa tuo hyväksyisi ratsastajat ongelmitta selkäänsä. Et en tiedä, ehkä jopa siellä on tapahtunut sit jotain, mistä me tiedetään. Ei mulle ole kerrottu mitään. Tosin mä luulen, että ei se ole siellä käytykään, mutta sitten jos on, niin mä luulen, että siinä on voinut käydä jotain niin kuin aika pahaa muulin mielestä, että se niin kuin muistaa sen, koska se selvästi kyllä niin kuin jännittyy siinä. Mutta parempaan suuntaan se on, tietenkin siis menee koko ajan ja varmasti vielä parantuukin tosta. Mut tosiaan en ihan vielä en löysillä ohjilla mene. Että kyllä mä haluan, että se on asetettuna sisälle päin, että mulla on joku kontrolli siinä, jos jotain tapahtuu. Että tossa kun se lähti, niin mulla oli sen verran pitkä ohja siinä, siis tuntumalla, mutta pitkä ohja, että se sai päänsä suoraan, että se pystyy menemään suoraan pois. Niin se oli niinku paha, että heti jos sen saa vähän ympyrää, niin siinä pystyy vielä kampeen itseensä selkä, kun se ei pysty niinku kovaa niinku lähtemään siitä. Nyt on muulin aika mennä takaisin tarhaan.